Petros kuulosumi ubrilaze školas piirteh kansuin väline opastus seime nuoru. Karilanda suomen opaste, da asian tunziat paisteh opastundu vaigivuksis da kerottih omas ruovos. Suomalais-ugrilaisen koulun opastujat otetaan vastaan vierahia Suomesta ja karjalan kielen opastajia muista karjalan kouluista. Petroskoihin jo tultih koulutusseminaarih, se on perinteellinen tilaisuus, kumpa sen aikana Suomen ja karjalan asiantuntijat keskustella koulutuskysymyksistä tai opetuskeinoista. Tänä vuotena seminaarilla nostetti perheen ja koulun yhteisruovon, nykyaikaisen opastajan mahdollisuuksien tai inklusiiviopastuksen kysymyksiä. Kysymys kuuluu, että millä tavalla pystymme tukemaan jokaista oppilasta niin kuin erittäin hyvin menestyvää, mutta ehkä semmoistakin oppilasta, jolla saattaa olla vähän haasteita siihen oppimiseen liittyen, millä tavalla pystymme tukemaan. Ja silloin se avainsana tässä on oppimisympäristö, että millä tavalla pystymme luomaan semmoisen oppimisympäristön ihan sieltä nuoresta lapsesta sinne aikuisuuteen asti, niin millä tavalla pystytään sitten tämmöisessä ehkä taloudellisessa tiukassa tilanteessa saamaan lisää niin kuin laatua opettajien osaamiseen. Ja tällä tavalla luodaan niin kuin uutta innovatiivista semmoista pedagogiikkaa, mikä vielä paremmin sitten sopii jokaiselle oppilaalle. Seminaarin ohjelmassa oltiin niin sanotut avatut tunnit. Jelena Pankratjevan opastujat pakauteltiin vierahia tai vierahat opastujia. Onko perhe suuri vai pieni? Suuri. Suuri. Kaikki vastaukset yhdistettiin yhteen seinätauluun. Oli mahdollisuus tutustua tähän ja tiesi, kun tämä karjalan kieli on hyvin lähellä suomen kieltä ja erityisesti karjalan murretta, niin tämä on todella mielenkiintoinen, oli kuunnella ja kuulosti itselle hyvin tutulta siltä, miltä esimerkiksi omat isovanhemmat on puhunut, minkälaista karjalan murretta, niin se on aika lähellä sitä. Ja lapset oli hirmu innokkaita ja ystävällisiä ja mukana tässä, niin oli tosi mukava osallistua tuntiin. Opastuksen vaikeuksista keskusteltiin ryhmätyöskentelyn aikana. Karjalan opastajat korosetti, että pian vaikeuksina olla oppituntien puute. Eräissä koulussa Suomaa tai Karjalua on vain yksi tunti netelissä. Myös opastajilla ei riitä opastajien kirjoja. Uljana Tikkanen, Igor Istratjev, Aleksei Kostenko, viestit Karjala Petroskoi.